Siis voittaja Lordi on saanut osakseen ennätyksellisen palaute- ja lööppiryöpyn mediassa. Hurimmat väitteet ovat leimanneet bändin vitsiksi tai saatanan palvojiksi. Lordilla on kuitenkin yli 10 vuoden historia ja yhtye luo menestyksekästä uraa myös ulkomailla. Lordi päästi tänään viihdeuutiset kotiinsa selvittääkseen yhtyeen ympärillä pyörivää jopa rikollisiin yhdistettyä huhumyllyä. Lordi itse haluaa pitää yllä hirviä myyttiä eikä tästä syystä esiinny kameran edessä. Mä olen tänään täällä tapaamassa itse Lordia ja hänen kiskokoelmansa parissa. Lordi, kerrotko vähän tässä nopeasti meille, että miltä tämä kaikki palaute on sinusta tuntunut? Käsittämätöntä, että miten joku osa mediaa haluaa siis tuhota sen meidän työn, minkä me ollaan tehty niin kuin, ja tutkimatta asiaa ja selvittämättä sen asian niin kuin, todenmukaisia tarkoitusperiä. Ja tehdään niin kuin, johtopäätöksiä ja syytetään vaikka mistä ja sotketaan vaikka mihin juttuihin, joilla on niin kuin, mitään tekemistä. Halutaan vaan niin kuin, repi lööppeen. No totta kai siis niin kuin, nähdään se, että mikä tahansa PR on hyvä PR, kunhan nimi on oikein. Mutta kyllä siinä on rajansa siinä vaiheessa, jos lähdetään niin kuin, toisten ihmisten elämätyötä tuhoamaan esimerkiksi paljastamalla meidän omat nimet. Meidän soittajien nimiä ja aletaan niitä kaivaa ja aletaan häiritsemään ystäviä ja aletaan häiritsemään siis vanhempia ja kaikkea tällaista, niin sehän menee törkeästi, kun loppupelissä pointti on kuitenkin, kyse on vaan euroviisuista, niin ei hyvänen aika, että jotain pientä roti siihen hommaan. Tämän päivän Ilta-Sanomissa kerrotaan, että teidän yhtiönne osuuskunta BAC Productionissa on johdossa elinkautisvanki. No kerrotko, mistä tässä nyt on oikein kysymys tässä lööpissä? Kyse on tällaisesta treenikämppäkompleksista, sanotaan nyt näin. Eli joitain vuosia sitten meitä taisi olla 4 tai 5 bändiä, jotka vuokrattiin yhdessä tilat ja perustettiin siihen osuuskunta vuokranmaksua varten, että kellekään ei henkilökohtaisesti, siis tiedätkö, että ei kukaan ole henkilökohtaisesti tästä vuokranmaksusta vastuussa, vaan siinä on kuitenkin niin pari 30 tyyppiä bändeissä näin. Ja joka bändistä valittiin henkilöitä sitten, niin kuin, kun on osuuskunta, niin hallitukseen, totta kai. Mutta se ei ole mikään yhtiö, se ei tuota mitään. Se on osuuskunta, jonka kautta maksetaan vuokrat siellä meidän työtiloilla. No niin. Ja eihän me mitään voitu tietää, että meidän naapuribändin heppu sitten teki mitä teki. Ja sillähän ei ole mitään tekemistä Lordin kanssa. Teitä on nyt myöskin lehdistössä syytetty saatanan palvonnasta ja siitä, että te näytätte saatanan palvojilta ja kaiken maailman, että tämä on moraalisesti väärin, että kun te olette pukeutunut tämmöiseksi julmiksi monstereiksi. Miten sä vastaat tähän? No, minä vastaan tähän hyvin yksinkertaisesti. Ottakaahan asioista selvää senkin urpot ennen kuin alatte syyttelemään, koska pointti on se, että meillä ei ole saatanan tai saatanan palvonnan kanssa yhtään mitään tekemistä. Et yksikään saatananpalvontabändi tai satanismi ei tee sellaista biisiä kuin Devil is a Loser. Ja yksikään bändi ei tee sellaista biisiä kuin Hard Rock Hallelujah, jos ne haluaa olla saatanan kanssa niin kuin hyvissä väleissä. Kun siis tämä meidän imago on yhtä vakava kuin kauhuelokuvat. Me otetaan se juttu tosissaan, me tehdään se tosissaan. Tässä ei ole huumoria, tämä ei ole parodia, me ollaan oikeasti halutaan näyttää tältä. Lisää Lordiasia aamulla huomenta Suomessa 10:08.